Moi, mulla on teille vaihtopetsejä ja 4 niistä on arvokasta, eli ne tulee siis eka ja sitten tulee ne vähän huonommat, eli aloitetaan. Eka on tää kokkeri ja tässä ei ole mitään likaa tai kulmaa ja täällä on LPS tossa. Tää on 1, 2, tää närkoira. Ja mä oon siis poistanut täältä nää kulmakorvat. Ja tälläkään ei oo mitään likaa tai kulmaa. Ja tossa on LPS. Paitsi sillä on vähän ruostetta kaulassa. Mutta mä en tiedä saanko mä sen pois. Sitten 3. Tämmönen pikkuhaski. Ja täällä ei oo muuta, paitsi tossa on nenässä on vähän kulmaa ja tossa ja tuolla. Ja täällä on LPS tossa. Sitten 4. Tämmönen haski ja sillä on nenässä kulmaa ja tossa jotain pientä kulmaa. Ja täällä on siinä magneetti. Taas 4. Sitten 5. Tämmönen jääkarhu. Ja silläkin on vähän ruostetta kaulassa. Ja täällä ei oo LPS:ää, tuo reikä. Tää on 5. 6. Tämmönen. Ja sillä on LPS tossa. Ja tässä ei oo mitään vikaa tai kulmaa. 7. Tämmönen koira. Ja tälläkään ei oo mitään likaa tai kulmaa. Ja täällä on LPS. Sitten 8. Tämmönen pesukarhu. Ja täällä on nenäs vähän kulmaa ja ei täällä oikeastaan muuta. Täällä on LPS. 9. Tämmönen kala. Ja tällä ei oo muuta paitsi tossa on jotain pientä kulmaa. Tossa. Eli tää 9. 10. Tämmönen koira ja sillä on nenäs kulmaa ja sit tossa on jotain kulumia. Ja hännessäkin on kulmaa. Että tästä ei tarvitse niin hyvää petsiä. Täällä on LPS tossa. Sitten 11. Tämmönen liito-orava. Ja sillä on ruostetta kaulassa ja tossa on jotain likaa ja tuolla on kulumia. Tuolla on jotain likaa ja tossa on kulumia. Tästäkään ei tarvitse hyvää petsiä. Tai siis niin hyvää kuin noista muista. Ja sitten tämmönen koira ja tällä ei oo muuta paitsi tossa on jotain pientä kulmaa ja sillä on punainen magneetti. Ja sitten 13. Tämmönen hiiri ja tälläkään ei oo mitään likaa tai kulmaa ja täällä on LPS tossa. Sitten viimeinen. Tämmönen hylje. Ja sillä on nenässä vähän kulmaa ja tuolla ruostetta kaulassa ja tossa on jotain pieniä kulumia ja täällä on jotain pientä likaa. Mut joo. Eli tossa oli ne vaihtopetsit ja ei muuta. Heippa!